Raha-automaattiyhdistyksen pelikoneiden ikärajaa korotettiin tänä vuonna 15–18 ikävuoteen. Heinäkuusta 2011 asti voimassa ollut lakimuutos on saanut kaupoilta ja kioskeilta kiitosta. Tornion Prisman myyjän Minna Holapan mukaan ikärajojen muutos on helpottanut heidän työskentelyään. Se on toisaalta aika helppo huomata paremmin, että kuka on K18, entäkö 16-vuotias tai 15, mikä se ennen oli. Että periaatteessa se on helpottunut, kun pystyy suruttavaan lyömään sen kiinni. Ettei tarvitse miettiä, että no onko tällä nyt ajokorttia tai mitä vastaavaa. Lain tuomat positiiviset vaikutukset ovat selkeät. R-kioskissa yrittäjänä toimiva Leila Kynönen on huomannut alaikäisten pelaamisen jopa vähentyneen. Silloin kun ikäraja oli 15, niin meidän riesa oli nämä 10-vuotiaat. Nyt kun ikäraja nousi 18, niin ne 10-vuotiaat on noin poistunut. Ja 15-vuotiaat, niin kyllähän niitäkin yrittää, mutta ne ehkä ovat jo aikuisempia, että ne ei ole semmoisia kiusankappaleita, mitä oli nämä 10-vuotiaat. Kylteistä huolimatta ikärajat eivät ole vielä kaikkien pelaajien tiedossa. Holapan mukaan ihmisiä on täytynyt muistuttaa muutoksista. No varsinkin vanhempia, jotka menee lasten kanssa sinne, että se on nyt tosiaan K18-alue, että lapsilla ei ole mitään, ei saisi olla ollenkaan alueella. Lapsia ja nuoria suojelevassa laissa nähdään myös kehittämiskohtia. Minusta laki on ihan hyvä, mutta se, että korjata saisi, että sitä alaikäistä, niin kyllähän sillekin nyt jotain rangaistusta pitäisi tulla. Että kuitenkin se 15 vuotta kai on vieläkin Suomessa joku rangaistusraja. Onko se sitten sakko vai poliisien puhuttelu vai vanhempien puhuttelu? Jotakinhan niille pitäisi tulla. Mietykää, että nehän ne pahantekijöitä on, eikä ne, jotka ei satuta huomaamaan, että siihen nyt yksi tuli alaikäinen.